Sunnuntaipäiviä. Joo, ei mulla muuta. Moikka. Sateista sunnuntaita taas. Kohta sataa yläkannuruiskulla oransseja, ei kun siis mandariinipintaa. Mutta hetki vie. Täytyy vie pesasta pintaa ja saa ruveta sutikoitteen. Vedin siinä sellaiset pikaiset pohjat, vaan karheeksi pinta ja niin, enpä oikein muuta. Teipit pois. Ei tehdä näyttelyautoa tästä, kun ei oo pinta, mutta tajusin tossa taas, että mahtaakohan tulla kauhea pinta, kun taisi olla toi mun maali kiiltävä ja on aika lommonen, mutta ei se meitä haittaa. Ja keulankin sain ihan suht hyvin istua. Ei sekä hääviö oo, mutta välttää ralliautoa. Joo. Jaha, ruvetaan ruikkimaan maalia. Hei, hyvää tiistai-päivää täältä eskorttipajalta. Auto rupee oleen pikkuhiljaa mallillansa. Mä otin vielä jouset eteen, kun mä todennäköisesti ajattelin, että siellä on todennäköisesti eri pari jouset, kun vaatii eri määrän esijännitystä toiselle puolelle. Niin en ole niistä ihan varma, kun toisessa ei lue mitään, niin otin samanlaiset 180 lps, vähän pidemmät vielä eteen, niin pitäisi olla nyt hyvä. Maalipinnasta tuli ihan ok. Vähän siinä näkyy tuommoista värieroa, kun ei malttanut vetää eka tartunta kerrosta siihen, mutta ihan ok. Mä pistin siihen vähän puskuria jo kiinni ja kattelin, että mulla on täällä vanhan eskortin kuralätkät, nää varmaan riittää siihen ja sitten tosiaan tilasin tämmöstä oranssia teippiä, niin ajattelin, että teen tähän joku kivat teippaukset sitten. Mutta mä näytän lopputuloksen sitten myöhemmin. Ja Vammalan moottorikoneistamolta moottorin koneistustyöt. Ottakaa haltuun. Siellä kävi OHC:n kampikin. Perkulle, kyllä sitä vanhalla automaalarikin joku pienen peilipinnan näkyy, kun vatta paistaa sieltä. Mutta joo, näistäkin tuli ihan hyvät, kun niitä vähän nostin. Joo, vielä vanteitten maalausta ja renkaiden vaihtoa ja säätöä, niin ollaan valmiina kapinoihin. Eilen pistiin ilmoittautumisen sisään. Ja siivosinkin muuten vähän. Että
löytää jotain. Tai en mä nyt enää löydä, kun mä siivosin, mutta ei nyt enää tarvitse, kun auto alkaa olla hyvällä mallilla. Oli muuten tarvitsi joskus katsoa mitä ostaa. Kai mä tämmösiäkin joskus nähnyt on, mutta ei nyt taas tullut mieleen, että tommosiakin on. Mutta joo, kai se siihen melkein istuu, niin eikö se riitä? Mä en tiedä pysyykö näissä maali yhtä printtiä kauempaa, mutta koitetaan. Piti muuten sitten vielä sanoa, että oliko nämä joku revolutionit ja noi on kompomotivet, niin yllättävän paljon on painoeroa kyllä vanteella. Ja sitten tuolla 18565 renkaalla versus 20565, niin on aika iso painoerot. Mutta joo. Täytyy kyllä perhana sanoa, että tässä latomaalauksessa en tiedä miten onnistukin noin hyvin. Siis ihan oikeesti. Maalasin täällä paskasella lattialla. Sen verran tein, että pistin mitkä noin on vanteen rengaspussit tohon suojaksi. Niin siis kattokaa. On siinä nyt niinku roskia, mutta ton verran mulla tulee roskia, vaikka mä kastelisin lattiakin jostain kumman syystä. En tiedä mikä siinä on, mutta siis yllättävän hyvät. Ja sitten mulla ei ollut ohenninta lainkaan, niin kun en viittinyt ruveta sekoittelemaan, niin vedin tohon vaan, niin yllättävän hyvin noin kolokki niinku peittyy. On kyllä vartin maalaukseksi yllättävän tyytyväinen. Tuosta huomaa, että on siinä niinku roskaa, mutta se nyt ei haittaa meitä, kun ei niitä kukaan kato. Ja toi maali oli Mipa OC. Tää maskikin oli sininen. Niin yllättävän hyvin se kyllä peittää. Ei voi kyllä moittia siitä. Mutta näette lopputuloksen sitten. Pistetään vähän vielä osia tonne ja teippejä vielä lisää. Niin eiköhän siitä ihan siisti tuu sitten. Ainakin vähän tommonen erilainen. Mä hahmottelen vähän värimaailmaa tuohon firman logoon ja tulevaan eskorttiin. Että miten se, mutta tää sävy on nyt aika hyvä. Mä tykkään tästä harmaasta ja voi olla, että tuo muuttuu kans joskus ehkä samaan tyyliin. Ei nyt mietitä sitä vielä liikaa. Sitten mä kyllä mietin, että mahtaako se olla vähän liikaa oranssia, kun jos tulee vanteet ja kuralävät ja teipit, mutta tää on aika harmaa, niin mun mielestä siihen ehkä sopii oranssi vähän enemmänkin. Ja katsotaan, ehkä se on hyvä, ehkä ei. Mutta joo, hyvällä mallilla alkaa olemaan. Mä hain siirtokilvekin tänään ja mä menen huomenna aamulla tohon vanhalle työnantajalle säätään tuosta etupäästä pyörän kulmat. Katon tietenkin, että taka-akselikin menee suoraan, ettei se oo vinossa. Siihen nyt ei säädetä pyörän kulmia muuta kuin kaasupilleillä ja hitsaamalla, niin mä en sitä rupea tekemään, mutta katsotaan, että se kulkee auton mukana suoraan. Se on varmaan se pääasia. Joo, viikko aikaa. Auto alkaa olla hyvällä mallilla. Pistin Flektinkin sinne uuden, kun se vanha oli ottanut osumaa, tai ei oo uusi, vaan hain tosta Nokialta torikauppoja. Niin. Hain Nokialta torista löytyi semmonen, niin hain sen siitä. Ja penkkiin no ei varmaan keritä, mutta ei se meitä haittaa. Me osataan ehkä ajaa, oli siellä 200 tai 230 heppaa. Käydään sitten vaikka kukerkiä. Mutta joo.
jatketaan näistä taas ensi kerralla. Todennäköisesti jatkuu tästä, mutta joo. Nyt olisi pyöränkulmat Escortista säädetty ja voin näyttää teille. Mä en ihan saanut sitä, mitä mä halusin, mutta aika hyväksi. Eli tossa etupäähän, tossa on auraus, niin siellä on nyt haritusta. Tossa on kampeeri ja tossa on kuskin puolen kampeeri, niin se ei ihan mennyt. Mä olisin saanut sitä, jos mä olisin tuolta jatkanut tukivartta, niin olisi tullut, mutta sitten olisi loppunut hammastangosta niin vara. Niin mä yläpäästä vähän käänsin sitä, mä sain sinne nyt hiukan kampeeria. Ja no nyt tietenkin elää, kun se joustaa. Niin. Ja toi repsikan puoli on hiukan löysempi. Siellä on todennäköisesti iskari. Ne liukuholkit varmaan ei nahista niin paljon tuolta toiselta puolelta, mutta se nyt joustaa, niin se on pääasia ja me lähdetään näillä koittaa. Ja tosiaan sitä haritusta pistin keulaan ja sitten siellä oli takana, toi taka-akseli oli kokonaan vinossa aika laillakin, niin mä tuolta repsikan puolelta pistin sitten, jatkoin vähän varsia, niin se kääntyi suoraan, eli sekin on ollut, se on varmaan mennyt siinä, kun mä oon vaihtanut ne puslat sinne, mutta nyt se ainakin oli hyvän oloinen ajaa tossa, se vastasi heti ohjaukseen ja koitin tossa, kun ajoin sen kotiin, niin se oli aika mukava ajaa. Tosiaan se toinen puoli on vähän löysempi, mä en tiedä, voi olla, että teen siihen semmoisen, että pistän sinne sentin 2 enemmän esijännitystä. Ja tässä on muutenkin takapäässä, niin mä mittasin, niin tää ei tuu niin alas, että siellä on todennäköisesti noi tornit, niin ne on eri kohdissa. Tai sitten joku on muuttunut ajan saatossa. Ja onhan tää nyt vanha kori, tää on kierro kuin mikä ei nähnyt elämää, mutta eiköhän sillä nyt päästä ajaa, se on pääasia. Koska ilman kilometrejä sitä hommasta ei tule mitään. Mutta auto on nyt semmonen, että ei pitäisi ainakaan siitä jäädä kiinni. Tai varmaan ei. Ainahan se parempi voisi olla, mutta eiköhän se nyt riitä tähän harrastekäyttöön. Jos osaa ajaa, niin sen ei tarvitse ihan 100 olla. Joo, mutta tämmöistä tällä erää ja seuraavaksi mä pistän tähän maskit ja ollaan valmiita lähteen testiin. Pirkanmaan Hyä Center rallisprinttiin Vesilahteen viikon kuluttua. Ja nyt muuten termostaattikin on ehjäinen, niin nousee lämmöt 80. Ja nyt on aika paljon korjattu viikoja. Nyt pitäisi olla hyvä. Pistäkää kanava tilaukseen, kommentoikaa, kertokaa mielipiteitä, mitä voisi tehdä tuohon alustaan, että sitä saisi paremman. Tai nämä on mitä itse olen opiskellut. Nämä on mun mielestä ok. Tai katsotaan. Mutta pistäkää, jos teillä on tosiaan hyviä ideoita, mitä kannattaa tehdä, niin otetaan mielellään kehitysehdotuksia vastaan. Mutta seuraavaan kertaan.